Tervetuloa lumiseen Pohjois-Suomeen ja ketun jalkanarupyynnin pariin. Tässä lyhyessä videossa kerron, miten minä olen tuon jalkanarupyynnin toteuttanut ja mikä on minun tyyli asentaa tuommoinen hengarimallinen jalkanaru. Eli pääsääntöisesti ketullenkit teen hiihtämällä ja minä naruja kuljetan tuommoisessa pienestä pulukasta tehyssä ahkiossa. Ahkio kulkee näppärästi mukana ja siinä saa isommankin määrän jalkanaruja kerralla kuljetettua. Tässä pellon reunaa pitkin minun hiihtoladun yli on tullut tuommoinen isojälkinen kettu ja tuo on perinteinen vuosien saatossa hyväksi havaittu kulkupaikka, mistä todella monesti ketut kulkee, niin päätin asentaa tuohon tuo jalkanaru. Asennusvälineet ja narut tosiaan ahkiosta otetaan. Naru laitetaan vireeseen tuossa valmiiksi ennen kuin lähdetään tuonne ketun jäljen varteen. Minulla tässä asennustyökaluina on tämmönen ketunhäntähuiska, vanerista tehty asennuspelkka kautta lapio, jossa on 50 millisestä viemäriputkesta tehty kahva. Lisäksi puusta vuoltu ketuntassu, jolla muotoillaan tuo ketunjälki entisen malliseksi. Tässä naru on hyvä lähteä asentaa tuota pelto-ojaa myöten, missä lumi on valmiiksi tuolla kuopalla, niin omien jälkien peittäminen on helppoa. Ensin painetaan tuolla lapion kahvalla reikä ja vedetään tuommoinen asennusviilto. Sitten valmiiksi viritelty jalkanaru laitetaan sillä, että ujutetaan tuo vaijeri tuonne vastajälkeen, painetaan ketun tassulla olevalla hahlolla tuonne lumeen ja sitten asetellaan tuo astinlauta tuonne reikään. Lopuksi painetaan nuo vaijerit lumeen alle. Sitten otetaan lunta tuohon lapion päälle, laitetaan tuohon jäljen viereen kautta päälle ja ketun tassulla muotoillaan jälki samanlaiseksi kuin se oli aikaisemmin. Noin. Ja huolehditaan, että tuo astinlauta ei jää näkyviin. Sitten laitetaan lisää lunta tuohon päälle, tasotellaan ja ketunhäntäpuuhkalla silitellään tuo jälki. Ja tuossa on todella helppo tuo poistumisjälki peittää, kun tuo oja on lumi jo niin sanotusti notkollaan, niin muotoillaan vaan uudestaan nuo ojanpenkat. Sieltä lapiolla vedetään tuo menojälki piiloon ja sitten ketunhännällä tasotellaan. Ja semmonen 1-2 on se minimi, mikä kannattaa peitellä tuota omaa jälkeä. Se on vähän paikasta riippuen. Semmonen, mihin voi kuvitella, että kettu näkee helposti, niin sinne asti peitellään tuo jälki kunnolla, että se ei herätä ketun epäilyksiä. Ja tuo naru kannattaa opetella asentamaan mahdollisimman nopeasti, niin jää mahdollisimman vähän hajua tuohon jäljen varteen. Lisäksi naru kannattaa mahdollisuuksien mukaan asentaa tuolta tuulen alta, eli silloin tuuli ei vie tuota asentajan hajua tuohon ketuun. Tässä seuraavana aamuna päästiinkin seuraamaan sitten ketun jälkeä. Kettu oli vetänyt kapulaa, eli tuota ison ketun jälkeä oli tullutkin pikkunen narttukettu, astunut naruun ja tuosta se on pelto-ojan vartta vetänyt tuota kapulaa ja jäänyt tuonne pellon reunaan kuuseen kiinni.
Yleisimpiä jalkanaruasennuspaikkoja on tuommoiset hiihtoladun tai kelkajäljen yli menevät ketujäljet. Eli kettu on mennyt suoraan yli tuosta jäljestä. Ja joskus saattaa olla, että jopa kun jäljen löytää, niin siitä on mennyt jo useamman kerran samaan jälkeen. Tämmöiset on aika varmoja narupaikkoja. Ja tuohon jälkeen, niin vähintäänkin siihen poismenon jälkeen, eli missä se menee ladusta ulospäin se jälki, niin sille puolelle kannattaa laittaa naru. Mutta jos jalkanaruja on enempi käytettävissä, niin kannattaa laittaa molemmille puolille jälkeä se naru. Mutta yleensä kettu pois mennessään ei ole niin arkana tuossa. Varsinkin jos tuo jälki on tehty haaska ympärille ja kettu on käynyt haaskalla ja pois tullessaan, niin se ei ole niin tarkkana. Eli mulla on käytössä haaskat, jonka ympärille on hiihtänyt tuommoisen lenkin noin 300-400 metrin päähän siitä haaskasta. Ja ketut kulkee sitten siitä minun ladun yli sinne haaskalle. Ja yleensä asennan tuon narun niin tuonne 4., 5., 6. jälkeen suunnilleen tuosta ladusta, että kettu on siellä paljon vähemmän tarkkana mitä tuossa aivan ladun varressa. Eli tuommoinen yksi askel tuonne umpihankkeen ja siitä pikkusen kurottamalla niin yltää asentamaan tuon narun tuonne vähintäänkin 4. jälkeen. Ja noin naru sinne hankkeen ja nopea asennus, tarkka naamiointi, niin voi melkein jo haistaa huomenaamuna, että siinä on kettu narussa. Ja tuo asentaminen kannattaa tehdä tuulen alta, jos on vaan mahdollista valita. Eli katsoo tuulen suunnan, jos tuulee, niin asentaa tuulen alta siihen, niin silloinhan tuuli vie tuo asentaja hajut tuosta asennuksen aikana poispäin tuosta jäljestä. Siihen tarkka naamiointi. Jarrukapulla voi painaa tuohon hankeen kiinni, niin kettu kun astuu narruun ja se laukeaa ja kettu hyppää, niin se tuo hangessa pikkusen kiinni oleva jarrukapulla niin tekee semmoisen vähän niin kuin vastanykäisyn tuohon. Uskoisin, että se pysyy sitten paremmin kiinni tuo kettu tuossa narussa. Ja tuommoisessa paikkaa kannattaa tehdä aika tarkkaan tuo jäljen naamiointi tuohon hiihtoladulle asti. Kun kettu voi tulla tuota latua pitkin ja oikaisee tuolta, niin nyt kun tehdään tarkkaan tuo naamiointi, niin se saattaa tuosta asentajan jäljenkin yli kävellä suoraan vielä tuohon narruun. Ja tuo pelekkalapio, minkä minä olen kokenut parhaaksi, niin tuolla on hyvä tuo hiihtoladun reuna tuolla loiventamalla, niin saa nopeasti tuon isommankin alueen niin tasattua ja sitten ketuhäntä huiskalla siihen viimeistelyt, niin ei ketturepolainen huomaa mitään, kun se ensi yönä on tuossa liikenteessä. No, sitten kamppeet takaisin ahkioon ja hanskat vaihdetaan takaisin hiihtohanskoihin ja tuuppihuivi pois naamalta ja ahkio kiinni ja lähdetään etsimään seuraavaa jälkeen.
Ja niinhän tässä kävi, että seuraavana yönä tuli kettu tuota jälkeä myöten ja tarttu kiinni. Vähän matkaa oli mennyt ja jäänyt tuommoiseen käkkäräväntyyn kiinni. Minulla on lopetusaseena käytössä tuommoinen 22 pistooli. Pienikaliberinen ase. Silloin nätti lopettaa tuo kettu. Hiihtää tuohon suhteellisen viereen ja yhdellä laukauksella pystyy lopettamaan. Pienessä kaliberissa on sekin etu, että sitten tuo nahka jääpi hyvään kuntoon. Siihen ei tule kuin se yksi reikä tuohon. Helppo kuljettaa tuommoinen kevyt ase mukana noilla hiihtolenkeillä. Tässä oli tuommoinen pienikokoinen uroskettu narussa. Tosiaan ei ollut mennyt kuin parikymmentä metriä tuosta kiinni jäämispaikalta ja sitten oli jarrukapulla tarttunut tuohon rämiellä olevaan mäntyyn. Tuohan semmonen paikka, että jos tuohon on mahdollista laittaa sitten vielä uusi naru, mistä tuo kettu on tullut tuohon naruun, niin aina kannattaa laittaa. Eli sinne kauemmas sitten uutta narua pyyntiin. Varsinkin mitä pitemmällä kevät on. Niin sitä varmemmin sieltä tulee toinen kettu ja seuraavaksi. Ja näin ei muuta kuin kettu ahkio ja jahtimies voi tyytyväisenä hiihellä kotia kohti. Tämä erään vei jalkanarupyytäjä. Ja pakkasella, jos ei kerkeä nylkeä noita kettuja, niin ne voi sitten jättää johonkin. Jäätyvät sinne. Minä laitan tuohon pihavajaan seinustalle ja sitten sulattelen sitä tähän kun joudan nylkemään. Siinäpä se on saalis. Sitten lähdetään vaihtamaan jalkanarruun uutta vajeria.